Hailuodon kierros tulossa. Se on ihan klassinen oululaisten tommonen leijalautailuretki. Siinä joutuu vähän tekee duunia, mutta pitäisi olla ihan mahtava setti nyt tiedossa, kun täällä on näin hyvä keli. Mut lisää sitten itse reissulta. Tuuli on vähän miukunen, mutta myllyt pyörii. Katsotaan miten tää lähtee rokkaan. Yes. Wow. No niin, narut kiinni ja let's go! Se oli varmaan ihan oikea valinta. Ainakin 500 metrin jälkeen. Me ollaan tultu jo Hailuodon kärkeen. Täällä ei juurikaan tuule. Ja silti pääsee aika hyvää haipakkaa. No ei muuta kuin loppuun asti. On kyllä raahtojäätä täälläkin. Tuuli on tosi mieto. Aurinko laskee aika huolestuttavan tuolla avauksella. Ei mene painelee tuolla. Radiopuhelimista loppuu akku tuossa. Tällaista arkiharrastaminen. BBC kuvaa jotain dokumenttia täällä. NS. Oliko se Grönlannissa? Grönlannissa, joo. Ne feikkaa, että ne on Grönlannissa, vaikka ne on Hailuodossa. Mutta onhan täällä tämmösiä pieniä jäävuoria joka paikassa. Ahtojäätä. Aika crazy. Teen tästä ruklausta Marjaniemen edustalla. Tuuli on ehkä semmonen 3 metriä, mutta ollaan vähän tämmönen pienehkö leija. Eikä tässä vanapuussa saa nyt liikaa tehoja ole, mutta sen verran se päästään, toivottavasti. Sitten aletaan lähestyä Varesäikkää, ellei jopa menty ohi. Saattaa olla suoraan edespäin. Aurinko taitaa painoa tänne päin, että pilventää. Kilometrimäärällisesti aika lailla puolissa välissä, että loppu varmaan tullaan menee pimeässä, mutta toivottavasti päästään takaisin autolle aina. Vasemmalla alkaa nyt Pöydänlahti. Semmoinen 5 kilometriä tuonne Hailuodon kärkeen ja sit alkaa semmonen aika tarkalleen 40 kilometrin kristitysoperaatio. Mitkä tulee hurjasti tänään. Vielä nautitaan viimeiset auringot ennen loppurutistusta, joka alkaa tuolla näkyvä saaren kohdalla ja Pauttiaralla. Tuulikin vähän parani, niin tästä voi tulla ihan jopa loppustakin ihan nopea seikkailu kuitenkin. Kusitaako pidetty. Maali näkyy ja tuuli aika miukunen. Mä veikkaan, että ei me päästä valoisella vieläkin vaan. Ei vaan. Ei pimeä hommiksi. Viimeiset auringot menee tonne Hailuodon taakse. Ei ihan päästy valoisella kotiin, mutta melkein. Ei enää vittoon. Perille päästy. Ei täällä nyt ihan pilkkopimeetä oo. Ihan hieno taivas. Et melkein vois laskea, et pääs valoisessa perille.
84,6 kilsaa näyttää tää. 3 tuntia 51 minuuttia. 25,4. Me lähdettiin tälle reissulle täältä Oulunsalon Lauttarannasta. Täältä näin. Ja lopetettiin se reissu myös sinne. Tuuli oli Koillisesta päin. Eli täältä. Ja päästiin aika lailla sivuhalssiin tänne Hailuodon pohjoispuolelle. Ja alatuuleen piti mennä tänne Marjaniemeen ja tänne Hailuodon eteläpuolelle. Tuulihan täällä on yleensä vähän heikompi, koska se on täällä saaren takana, mutta kun menee tarpeeksi kauas tuosta rannasta, niin ihan hyvä se tuuli on. Rankin osuus oli ehdottomasti tämä loppupätkä, kun me jouduttiin kryssimään, mutta sekin meni yllättävän jouhevasti, kun tuuli oli sopiva ja pinta liukas. Ja semmoinen huomio, että tästähän ei voi mennä yli, koska tässä menee se Hailuodon lautta. Jos haluat lopettaa samaan pisteeseen, mistä aloitit, niin se on pakko tehdä tämä kierros kokonaan ja tulla tähän Lauttarannan toiselle puolelle sitten takaisin. Helppous on suksilla.